calcio con le ciotole. Sen verran meidän piti palata asiaan, että säästövakuutus on siitä mainio tuote, että siihen säästämisen varat voi ottaa käyttöön ihan koska tahansa. Tepsi-matseihin edullisimmin ennakkoon TPS-lipunmyynnistä osoitteessa fc.tps.fi. Tepsiläinen hyödynnä ottelulipussa oleva Boostelin etukuponki. AJ-tuotteet tarjoaa kaiken toimista. Osoite on maksumyöhässä.fi. Toista. Maksumyöhässä.fi. Veikkauksen tulosvedossa 2-0 antaa kertoimeksi 12.11. Lipan maalin tekijänä Ville Salmikivi.
Tepässä seuraava kotiottelu täällä Kupittaalla pelataan keskiviikkona 19. kesäkuuta kello 18.30 alkavassa ottelussa vastustajana on Rovaniemen Palloseura. Ja liput Tepsin matseihin saat edullisimmin. Maaleilla. Ja aivan hetki kuluttaa vuorossa sitten ottelun parhaiden pelaajien palkitseminen ja pyydetään joukkueita ryhmittymään tuonne päivän semmoinen teemme.